Hyvät ystävät ja toverit, tervetuloa tänne Toijalan torille Akaan sosiaalidemokraattien, vasemmistoliiton ja SAK:n yhteiseen vappujuhlaan. Aivan aluksi haluan toivottaa teille kaikille hyvää Suomi 100 juhlavuotta ja oikein hyvää vappua. 2 vuotta sitten aloittanut Sipilän hallitus ei ole toistaiseksi saanut mitään sellaista aikaiseksi, joka näkyisi parempana työllisyytenä ja taloudellisen kasvun toipumisena. Päinvastoin monet pienituloisiin kohdistuneet leikkaukset ja sitä kautta ostovoiman heikentyminen syövät mennessään pienenkin orastavan kasvun. Vappu on työn juhla. Jokaisella tulisi olla oikeus työhön. Tällä hetkellä kuitenkin työttömyys on korkeimmillaan koko itsenäisen Suomemme aikana. Erityisen huolestuttavaa on varsinkin nuorten ja yli 50-vuotiaiden pitkäaikaistyöttömyys. Haluan puheessani nostaa erityisesti nuoret. Pohtikaa mielessänne, että Suomessa alle 25-vuotiaat pojat ja nuoret miehet, niin joka viides on työn, koulutuksen ja harjoittelun ulkopuolella. Täysin näiden kaikkien ulkopuolella. Tähän meillä ei ole varaa, eikä nuoriamme saa jättää yksin, vaan meidän on oltava yhdessä se poliittinen voima, jolla luomme yli sukupolvien välistä luottamusta ja uskoa parempaan tulevaisuuteen. Se edellyttää myös vahvempia toimia koulutukseen. Työn muutos on ollut voimakas ja työ muuttuu edelleen. Tälläkin paikkakunnalla teollinen rakennemuutos on vienyt paljon työpaikkoja ja tuonut osakseen työttömyyttä. Tämä muutos on haastanut myös poliittisen työväenliikkeen. Monet työväenliikkeen perinteiset kannattajat ovat olleet pettyneitä irtisanomisten keskellä työväenpuolueeseen ja turvautuneet muihin puolueisiin. Muutos ei ole ollut poliittiselle työväenliikkeelle helppo, ja se on pakottanut meitä katsomaan peiliin ja tarkastelemaan harjoittamaamme politiikkaa. Peiliin katsominen on myös pakottanut meidät tuomaan vaihtoehtomme voimakkaammin esille ja haastamaan sillä niin oikeiston kuin ääri- ja erilaiset populistiset liikkeet. Olen iloinen ja kiitollinen, että ihmisten luottamus myös sosiaalidemokraatteihin on vahvistunut. Ja sitä luottamusta ja yhtenäisyyttä tarvitsemme nyt enemmän kuin pitkään aikaan. 100-vuotias Suomi on valintojen risteyksessä, koska hallituksen pyrkimys yhteisvastuuseen ja solidaarisuuteen perustuvan pohjoismaisen hyvinvointivaltion romuttamiseen ja pyrkimyksenä uusliberalistisen markkinaideologian mukaisen täyskäännöksen tuominen Suomeen. Teitä jokaista täällä olevaa tarvitaan hyvinvointivaltion pelastamiseksi. Hyvät ystävät ja toverit, hallituksen sanelupolitiikka näkyy hyvin varsinkin työllisyyspolitiikassa, joka on ollut kovaa työntekijöille, mutta myös työttömille. 2 vuoden aikana hallitus on toimeenpannut lukuisia heikennyksiä työväestölle alkaen kilpailukykysopimuksesta erilaisiin lainsäädännöllisiin heikennyksiin. Kilpailukykysopimus kohteli lomarahojen leikkausten johdosta varsinkin julkisen sektorin naisvaltaisia aloja kovalla kädellä. Sen lisäksi lainsäädännöllä on heikennetty irtisanomissuojaa, pidennetty koeaikaa, lyhennetty takaisinottovelvollisuutta. Se on ottanut käyttöön kuukauden työnäytteen vuoden alusta, eli kuukauden työharjoittelun ennen työhön mahdollisesti palkkaamista. Työttömiltä on leikattu 100 päivää, työn vastaanottamiskriteerejä on tiukennettu, muun muassa siten, että koko aika työtä pitää ottaa vastaan 3 tunnin työssäkäyntialueen sisältä. Se tarkoittaa käytännössä tulevaisuudessa, että Akaasta työnhaun pitää ulottua Helsinkiin asti junayhteyksien vuoksi.
Viimeviikkoisessa puoliväliriihessä sanktioita ja velvoitteita päätettiin tiukentaa. Esimakua tästä saamme kuulla tällä viikolla, kun perusoikeistolainen hallitus julkaisee uuden työttömien sanktiointipakettinsa. Siihen sisältyy muun muassa työttömien velvollisuus raportoida netissä viikoittain työnhaustaan sekä lailla säädellään minimimäärä, kuinka montaa työpaikkaa on vähintään kuukaudessa haettava. Mikäli työnhaku ei ole ollut tarpeeksi tehokasta, eikä ole tuottanut tulosta, työttömyysturvaa leikataan noin 5%. Suomalaisten palkat ovat vielä 15% liian korkealla. Eli siis 2000 euroa kuukaudessa tienaavan kotihoitajan palkassa olisi 300 euroa liikaa. Näin lausui siis itse yli 1,5 miljoonaa euroa vuodessa tienaava elinkeinoelämän puheenjohtaja Mattila. Tähän sanomiseen ei pidä suhtautua olankohautuksella, koska hallitus on aiemmin meille kaikille näyttänyt, että se toiminnallaan tukee vahvasti EK-tavoitteita. Syksyn liittokierroksesta ei muutenkaan ole luvassa helppo, koska keskusjärjestösopimukset on irtisanottu. Hallituksen toimet eivät ole satunnaisia. Ne perustuvat sellaiseen maailmankuvaan, jossa rikkaita on kannustettava uusilla verohelpotuksilla ja ansiomahdollisuuksilla, kun taas työttömiä, köyhiä ja osattomia pitää kannustaa uusilla tuloleikkauksilla, jotta oikeiston kuvaamat veronmaksajien rahoittamat tulonsiirroilla elävät ihmiset pakotettaisiin kepillä toimeliaisuuteen. Tämä ajattelu meidän on yhdessä voimakkaammin haastettava. Meidän on tuotava esille, että työttömät haluavat tehdä työtä, mutta lähtökohtaisesti se on jo haastavaa, koska työttömiä on noin 10 kertaa enemmän kuin avoimia työpaikkoja. Ja toiseksi tämänkaltainen harjoitettu leikkauspolitiikka ajaa työttömiä vain uusiin tuloloukkuihin ja ahdinkoon. Meidän poliittisen työväenliikkeen edustajien on nostettava vahvemmin esille työelämäkysymykset ja vaadittava hallitukselta lupauksia ja tekoja sen suhteen, että heidän toteuttamat palkkojen alennukset ohjataan uusiin investointeihin ja uuden kasvun synnyttämiseen, eikä vain omistajien rahapussin täytteeksi. Kaikki panostukset on yhdessä laitettava työpaikkojen syntymiseen. Hyvät ystävät ja toverit, hallituksen toinen uudistus on sote- ja maakuntauudistus. Valitettavasti en näe, miten yksikään asetetuista tärkeistä ja oikeista tavoitteista, eli hyvinvointi- ja terveyserojen kaventaminen, sote-palveluiden yhdenvertaisuuden ja saatavuuden parantaminen sekä kustannusten hillintä olisi tällä hallituksen mallilla toteutumassa. Näitä tavoitteita keskeisimmiksi näyttää nousevan kaikkien sosiaali- ja terveyspalveluiden yhtiöittäminen ja sote-business. Miljardiluokan veronmaksajien rahoittamat palvelut, henkilöstö ja omaisuus verhotaan osakeyhtiön verhon taakse ja laitetaan markkinoille. Hyvät toverit, hallituksen uudistus toteutuessaan merkitsisi merkittävää takaiskua pohjoismaiselle hyvinvointivaltiolle. Kun palvelut yhtiöitetään ja laitetaan markkinoille, niitä ei saa enää palautettua takaisin julkisiksi palveluiksi. Tämän lisäksi nyt jo markkinat ovat ylikuumentuneet, koska kaavailut isot sote-yhtiöt ja uudistuksen nopea aikataulu keskittävät toimintoja isoille monikansallisille yhtiöille, ja tätä emme voi hyväksyä. Kysymys ei ole nyt siitä, ettemmekö me voisi hyväksyä, ettei kaikkien julkisten sosiaali- ja terveyspalveluiden tarvitsisi olla julkisia kuntien tuotantoa. Lähtökohtaisesti meillä ei ole kuitenkaan sellaista tutkimustietoa, että julkiset palvelut olisivat tehottomampia kuin yksityiset terveysyhtiöt. Tämän lisäksi voitontavoittelu ja kova business harvoin toimii sosiaalipalveluissa, aina vanhustenhoidosta lastensuojeluun. Lähtökohtana meillä on, että uudistuksessa vahvat sosiaali- ja terveyspalvelut, joita täydentävät pienet paikalliset yritykset ja järjestöt.
Hyvät ystävät, tätä uudistusta kuitenkin tarvitaan. Hyvinvointi- ja terveyserot ovat Suomessa koko ajan kasvaneet. Terveyserot näkyvät jo huolestuttavalla tavalla, kun katsotaan meitä, jopa eliniän pituudessa. Pienituloisin kymmenys Suomessa elää keskimäärin 10 vuotta vähemmän aikaa kuin suurituloisin kymmenys. Haasteet näkyvät meille myös palveluiden pääsyvaikeutena ja laadussa niin vanhustenhuollossa kuin monissa muissa palveluissa. Ratkaisu haasteeseen ei ole kuitenkaan markkinaehtoinen ja vakuutuspohjaiseen perustuva järjestelmä, jossa ensisijaisesti rahalla ihminen saa valita palvelunsa. Esimerkiksi Yhdysvalloissa käytetään terveysmenoihin melkein 2 kertaa suurempi osuus bruttokansantuotteesta kuin Suomessa. Se ei Yhdysvalloissa tuota silti keskimäärin parempaa kansakunnan terveystilaa kuin Suomessa edes parhaimmassa asemassa olevalle rikkaimmalle väestön osalle. Me haluamme tehdä uudistuksen. Sen on nojauduttava julkisiin palveluihin. Terveyserojen kasvu on pysäytettävä. Varsinkin täällä maaseutumaisilla kunnilla niin meidän on huolehdittava lähipalveluista ja asiakasmaksut on pidettävä uudistuksessa kohtuullisena. Hyvät ystävät, olemme puhuneet täällä nuorista, sotesta ja työstä. Haluan nostaa vielä sen, että olemme sivistyspuolue. Meille tärkeää on koulutus. Jokaisella ihmisellä on oltava taustastaan riippumatta mahdollisuus opiskella ja rakentaa hyvää elämää. Olen erityisen huolestunut toisen asteen koulutusleikkauksista. Hallitus on leikannut 190 miljoonaa toisen asteen ammatillisesta koulutuksesta. Kun tämä Pirkanmaalle lasketaan, niin se tarkoittaa yli 800 aloituspaikan vähentämistä. Kuitenkaan me emme ole lähteneet leikkaamaan aloituspaikoista näin kovalla kädellä, noin 200, mutta meidän on ollut pakko etsiä sopeutusta muualta. Olemme leikanneet lähiopetuskerroista, opettajien resursseista, laitemateriaaleista. Puolet nuoristamme valitsevat ammatillisen koulutuksen, ja ammatillisen koulutuksen laatu ei tällä hetkellä ja näiden leikkausten jälkeen vastaa enää työelämän vaatimuksia, puhumattakaan siitä, että onko näillä nuorilla mahdollisuus päästä jatko-opintoihin, jos kielelliset äidinkielen ja muut taidot pitää opiskella itse tai muutamassa 10 tunnissa. Ja toivon, että tähän ammatillisen koulutuksen tilanteeseen jokainen ymmärtää sen vakavuuden ja siihen puututaan tulevaisuudessa entistä vahvemmin. Hyvät toverit, sosiaalidemokraattinen ja koko työväenliikkeen yhteinen tavoite on oltava Suomessa ja maailmassa eriarvoisuuden pysäyttäminen. Kasvavan ahneuden ja arvojen koventumisen seuraukset näkyvät jo maailmanlaajuisesti siten, että tulo- ja varallisuuserot ovat maailmassa 40 vuoden aikana kasvaneet järkyttävällä tavalla. Pohtikaa, että rikkain prosentti maailman väestöstä omistaa puolet koko maailman kaikesta varallisuudesta. Ja yksin 60 ihmistä, noin bussilastillinen, omistaa yhtä paljon kuin varattomin puolisko maailman väestöstä, eli 3,7 miljardia ihmistä. Tämä on kestämätöntä. Kestämätön kehitys on edelleen maailman tila. Ilmastonmuutos ja luonnon monimuotoisuuden kuihtuminen etenevät edelleen. Meidän on ymmärrettävä, että parhaassakin tapauksessa on enää muutama vuosikymmen aikaa sopeuttaa kaikki ihmisen toiminnot maapallolla ekologisesti, sosiaalisesti ja taloudellisesti kestävän kehityksen vaatimusten mukaisesti. Tämä on oltava maailmanlaajuisesti koko työväenliikkeen tärkein ja yhteinen tavoite. Nimittäin, jos ekologista kestävyyttä ei saavuteta, ei mullakaan ole väliä. Yhtä lailla kuitenkin on tärkeää muistaa, että ekologista kestävyyttä emme saavuta ilman sosiaalista ja taloudellista kestävyyttä. Nämä kaikki kestävän kehityksen peruspilarit näyttävän olevan hukassa tai ainakin väärillä raiteilla. Vallalla on ajattelu, että kaikella pitää olla markkinoilla määräytynyt hinta ja ettei sen enempää tuottamattomalla omaisuudella kuin tuottamattomalla ihmisellä ole arvoa.
Suomessa ja muualla on ryhdytty ottamaan käyttöön talouskriisiä pitkittävät sekä eriarvoisuutta kasvattavat keinot. Kun veronkiertoon ja veroparatiiseihin ei puututa, kun joidenkin veroja alennetaan ja kun samanaikaisesti leikataan tukia niiltä, joiden varassa joutuvat elämään, tehdään aina poliittisia arvovalintoja. Hallitus on tehnyt kovia arvovalintoja leikkaamalla kaikista pienituloisimmilta ja samoihin ihmisiin kohdistuneilta leikkauksia. Niin lääkekorvauksista, asiakasmaksujen korottamisesta, kelamatkoista, indeksit on jäädytetty, opintotuet, varhaiskasvatusleikkaukset lapsiperheiltä. Kaiken tämän lisäksi on myös tehty merkittäviä verohelpotuksia kaikista hyväosaisimmille. Syyllisiä tai ainakin vastuullisia kovenevalle politiikalle ei tule etsiä syyttelyn sijaan aivan muualta. Alkaen jokaisesta meistä täällä, jolla on mahdollisuus sanoa ei tälle kehitykselle, mutta syystä tai toisesta vaikenee. Poliittisella työväenliikkeellä on vastuu ja velvollisuus olla tämä muutosvoima edelleen ja rakentaa yhdessä luottamusta, rauhaa ja toivoa. Ja se onnistuu vain yhdessä. Hyvät ystävät ja toverit, vietämme Suomi 100 juhlavuotta. Suomi on monella tapaa hieno paikka elää ja asua. Haluankin kiittää monia teistä, jotka olette askel askeleelta, pala palalta rakentaneet Suomesta juuri tällaista hyvää hyvinvointivaltiota, joka se parhaimmillaan on. Se on antanut minulle ja meille kaikille varmasti paljon ja olemme siitä varmasti kaikki hyvin ylpeitä. Mutta kuten olen tuonut esille, niin parannettavaakin on. Poliittisen ja ammattiyhdistysliikkeen voima on joukkovoimassa ja yhteistyötä. Ja siksi pyydänkin teitä toimimaan yhdessä, toinen toistamme tukien, rakentaven Suomesta yhdessä entistäkin parempaa paikkaa elää ja asua tulevalla 100-vuotiskaudella. Vielä lopuksi haluan toivottaa oikein hyvää vappua teille kaikille ja kiitos, että olette juhlimassa vappua kanssani. Kiitos.